tulevat sitten Steve Pollack ja Paul Heaton cup-mestareiksi. Ja nämä miehet, jotka pelasivat cup-mestareiksi Rovaniemen palloseurassa, ovat Ari Matilassi, Juhani Vuorenmaa, Hannu Haverinen, Jarmo Ilola, Juha Pehkonen, Kari Virtanen, Hannu Honkanen, Pasi Taurianen, Steven Pollack, Miikka Tolvanen, Matti Viikman, Heikki Hannola, Vesa Tauriainen, Ari Jalasvaara, Jukka-Pekka Poutiainen, Kari Hartikainen ja Paul Heaton. Sekä valmentajana Brian Doyle, johtajana Olavi Niva, huoltaja Timo Gert ja lääkäri Erkki Tolvanen. Tämä on siis Rovaniemen palloseuran koostumus, kaikki miehet mukaan lukien ja ilmoitettu. Ja nyt onkin syytä soittaa heidän kunniaksi sitten lopuksi, kun Rovaniemen palloseura on kappoittaja 2-0 numeroin tunturikukka, jonka esittää Eero Aveen. Saadaan sinne. Rovaniemen oma rooli menee yleisölle, saataisiin kunnon jalkapalloa myös Euroopan kentiltä. Oliko tämä kannu painaa, mutta aika painava näköinen. No ei, minä tiedän, ei tämä niin kauhean, vaan näissä käsissä ei tunnu kovin painavalta. Tällä hetkellä mikään ei paina kovin paljon. Ei mikään, ei mikään. Miten tuo kenttä, se oli aika liukas, että merkitsi sitä, että tuo ottelu oli sitten hyvin tuollainen taisteluottelu. Otettiin aika raakasti miestä, sullakin on polvet tuossa verillä. Joo, niin on. Totta kai tämmöinen märkä kenttä, niin se tekee sen, että siitä tulee tuommoinen taklaustaistelupeli. Mutta aika reilua tuntuuleva peli kuitenkin. Oli, reilua peli oli. Molemmin puolin. Joo, ettei siinä semmoista suurempaa rassailua. Ei, enkä huomannut, että olisi tullut mitään riitaa pelaajien kesken. Se oli aina reilu peli, vaikka tuli jalo. Kiitoksia Jarkki, minä olen haastattelemaan lisää ropsilaisia. Ja nyt mennään tänne sisälle ja sinne pyttöön pitää vaihteeksi sitten Kari Hartikainen. Miltä tuntuu? Hienolta, helvetin hienolta. Varmaan hienompia hetkiä kyllä. Kyllä. Ei tässä voi sanoa mitään nyt. Tämä on hieno hetki koko joukkueelle, koko ropsille, koko Rovaniemelle. Ilmeisesti sinä ainakin jatkat uraasi kyllä tämän jälkeen. Kyllä. Siinä oli siis kentän numero 19, Kari Hartikainen. Nyt menemme tänne sisäpuolelle, että näin. Ja tuossa olisi myös Martti Kuusela, joten hältäkin ihan lyhyt kommentti. Martti Kuusela, miltä peli näytti? No, peli oli aivan kiva, mutta siinä tuli pari loukkaantumista, eli todennäköisesti täytyy valita uusia meidän maajoukkoja. Niin, Aki Lahtinen ilmeisesti. Niin, ja kuulemma Karo tuossa kanssa. Mitä pyydit noin lopputuloksesta, oliko se oikean osu? No kyllä mä sanoisin, että ehkä joukkueen oli ropsi parempi kyllä. Että siinä 1-0 jälkeen niin Kepsi mielestäni kyllä paino, mutta kyllä ropsi niin joukkueena oli parempi. Mitä sä teit pyydit yleisöstä? Aivan loistava. Aivan tällaista pitäisi laajentaa? Enemmän vaan, 50 000 ihmistä, niin siinä se on minusta. Annetaan Rovaniemelle ja kemiläiselle tunnustus, että ne teki tästä jalkapallojuhla. Eli tavallaan tulosta siitä, että yleisö jaksoi tulla tuolta. Nimenomaan. Siis se on nyt jotain Samperin viekö. 800-900 kilometriä matkasta. Niin. No tää osoittaa sitä, että meillä on jalkapallokulttuuri. Ei siinä minun mielestä muuta. Ainakin Lapis. Niin, no ainakin Lapis. Jalkapallon markkinoita Lappin tuomme kultaa. Sitä saa potkimalla etelässä multa. Siinä mono roikaa. Rovaniemi oikaa. Siinä monoroikaa ja Rovaniemi oikaa, jee. Lapikas kun liikataan ja pallo lentää jänkään, ei äkkinäinen näe pallon maali menevänkään. Siinä monoroikaa.